Hirvi. Juoma tehtissä täällä on Gottmorgon ruit russi ja makuna orangi et manko. Vatkathanpas ensin. Noin. Hyvin tuommoinen hedelmäinen tuoksahdus. Sitten vaan ääntä kohti. Tekipäs se höpyä. Kyllä tuossa maistuu molemmat, appelsiini ja mango. Oikein tämmöinen virkistävä juoma. Joo, oikein mukava tällainen rooppinen maku. Minä annan tuolle arvosanaksi nyt 4/5. Noin, kosketelkaa toisianne. Se on morjes.